Ladies and gentlemen, next athlete to the course, Frida Karlsson of Sweden, number 40. And before Frida started Estonia's Daisy Tuul and Switzerland's Nadia Kelin. Seuraava lähtijä on numero 41. Hän on Suomen Katarina Lonka ja samaan aikaan myöskin seurataan tilannetta maastossa, miten se etenee. Eli Svanin vauhti on ollut todella erittäin kovaa. Ja tässä 5 kilometrissä Coletta Rycek on häntä jäljessä 27,5 sekuntia. Ja Caroline Grötzing 29 sekuntia. Hyvä Matintalo! Olympiamitalisti, 7-kertainen MM-mitalisti, johtaa normaalimatkojen maailmankapia ja lopettaa tähän kauteen uransa ja lahtelainen yleisö tietää, mitä nyt tehdään. Nyt annetaan rajuja aplodeja myöskin hänelle. Ladies and gentlemen, USA's Jessie Dickens started the competition. This great skier will end her career this